kaikille katsojille. Se on Jonne PVP täällä. Tällä kertaa kuvataan Logicin kanssa Megis-haaste, eli Megaforce-haaste. Ja eiköhän aloiteta. Kuka sä oot? Oot sä joku Justin Bieber? Moi. Malofik. Sitä kaikki luossa. Mikä toi takki on? Tää on mun nahkatakki. Paljon maksu? 25 euroa. Mä. Nyt kuvattua Megaforce-haaste. Hei, sun naama ei näy niin hyvin, niin pitää kuvanne. Okei, okay, Jonne, alappa juomaan nytte. Ala juomaan. Muista, tässä on sitten juontikisa. Mä lasken tässä sitten samalla. Noni, NYT, nyt. Kun jollain Jonnel musiikki on niin kovalla, et joudun käymään lääkärillä. Osaatko sun videot lekaa vai muisteletko kuolata kaikki keikkaa? Älä ala meikkaa ja perustaa samaan aikaan keikkaa. Oliko se siinä? Missäs mun Megis-tölkki on? Oota, täällä. En osaa nyt odottaa. Nyt. Sun videot on ihan jees. Turha laittaa kommentteihin, että mä oon Jonne. Kyllä mä tiedän. Älä jaksa esittää hyvää tubettajaa, kun susta ei tuu mitään YouTuben pelastajaa. En haluais olla sunkaan kaverit, kun tulee aina jotain haavereit. Mä luulen, että mä voitin. Yleisön pyynnöstä pitkästä aikaa haastetta. Ja tää oli niinku tämmönen Megaforce-haaste. Ja muutakin, kun Megaforcen valmistus lopetetaan, niin me päätettiin tehdä tämmönen, ettei sille ei ole niinku liian myöhäistä. Mutta kuitenkin, pidemmittä puheitta, kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä, jos pidit videosta. Laita kommenttia alas, jos sulla on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Tilaa mun kanavaa, jos et oo tilannut. Ja paina kellonappia. Sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei tässä muuta. Minä ja Puu sanotaan, että hyvää päivän jatkoa tai milloin ikinä katsotte. Noi, moro.